Tervetuloa tänne paneelin järjestämään pikkujoulu Varkauden kaupungin kanssa yhteistyönä. Eli tämä on tämän valtuustokauden viimeinen vammaisneuvoston tapahtuma ja haluttiin viettää se mahdollisimman laajassa porukassa. Ja este on minulla maanantaina olla, kun on tämä kansainvälisten vammaisten päivä. Eli oli tarkoitus siinä tämä muistaminen, eli tämmöinen joka vuotinen, mikä on hienoa nähdä, että täällä ensimmäisen palkinnon on saaja Hannukin on paikalla 2009. Niin meillä on ollut tapana palkita joku, joka on ottanut huomioon sen jälkeen niin kuin näitä meidän liikuntaesteisiä ja vanhuksia. Eli semmoinen tasa-arvoisuus tulisi, niin kuin on ollut lähtökohta. Ja ei niinkään olla ihmisiä palkittu, vaan olla niitä tiloja, että ne jäisi semmoiseksi esimerkiksi, että kun rakennetaan ja tehdään muutoksia, niin otettaisiin se automaattisesti huomioon, että se esteettömyys toimittaa, niin kuin toteutuisi. Alkuvaiheessa se tulee aina halvemmaksi, että Pekka Tuominen nyt ei päässyt tähän tilaisuuteen, mutta lähti terveisiä ja olisi mielellään puhunut, koska hän on EU näissä vammaisasioissa hyvin tietävä mies ja pätevä kaveri, mutta oli eilen joutunut näihin tutkimuksiin ja lentoliikenne nyt ei tänään tullut tänne Varkauteen. Niin, ja hän on lähdössä Brysseliin myös tuossa. Tämä oli ikävä, mutta sitten meillä kaikki muut näyttää olevan hyvin ja oli tarkoitus kutsua tässä heti alkuvaiheessa paikalle hotellin johtaja ottamaan vastaan tämänvuotisen kunniakirjan, jos näytät riittästä vähän sinne yleisöllekin. Eli tässä on myös toivomukset, hotellin toivomukset kuvan kohdalta. Otettu, me saatiin kaupungin lupa käyttää sitä tässä, että tämä Anne Palveik on näitä tehnyt. Ja nyt kun tässä on tämmöinen tilaisuus, niin me lahjoitetaan se tänä vuonna Kylpylähotelli Kuntorannalle ja toivotaan, että se vie sellaista viestiä, ketkä täällä käy vielä olemassa ja muuta, että on huomioitu tämmöinen asia. No niin. Tämän lisäksi hän sitten tämmöinen 3.12. oleva niin vammaisneuvosto yksimielisellä päätöksellä päätti antaa tämmöisen kertakorvauksen, eli kuururahan Vammelille, mikä järjestää maanantaina tilaisuuden, ja toivotaan, että siellä ihmiset, Hannu on varmaan puhumassa kanssa. Eli kaupunginjohtaja Hannu Tsukari on siellä puhumassa, ja tämä kuururahan ei ole mikään yleisavustus, mutta se on tähän tilaisuuden toivottavasti semmoinen kiva lisä. Sillä lailla vammaisjärjestö ja kaupunki haluaa olla tässä tukemassa näin viimeisellä vuonna näitä kaikkia asioita. Ja virkamiehelle erikoiskiitos. On ollut hieno. Ensi oli tietysti aika yllättävää, että vammaisneuvoston puheenjohtaja, mutta virkamieskunta on antanut tosi hyvää apua. Ja sitten vanhusneuvoston sevuunin kanssa, kun alkoi ja mitä olemme myös jatkanut, niin on tullut niitä näkökulmia. Viime vuonna palkittiin tämä seurakunnan tilat ja muuta, niin palaute on ollut, en tiedä onko muut saanut, mutta minä olen saanut palautetta, että ne on ollut oikeita valintoja. Ja toivottavasti tämänkin vuoden nämä valinnat on ollut sellaiset, että se voi kaikki jakaa. Että kysymys on kuitenkin sellaista yhteiskunnallisesta rakentamisesta, uusista näistä esteettömyyssäädöstä, mitkä pitäisi ottaa huomioon, jos tehdään uusia julkisia tiloja aina. Ja mulla ei sen enempää tässä on juttu, mä oon viime vuonna tullut 4 Brysselistä, niin tässä kohtaa pyytäisin, että vaikka kaupunginjohtaja Hannu Tsukari kävisi tämän tulevaisuutta ja tulisi tänne kertomaan. Ja sen verran, että tässä tämä kuva, joku kuvaa, niin tämä jää sitten vammaisneuvostolle puhetten osalla, tässä ei sen enempää. Tämä otetaan CD:hen ja jos joku haluaa joskus katsoa, niin voi sen tässä. Kiitoksia vaan ja tervetuloa kaikille myöskin meikäläisen puolesta ja kaupungin puolesta tähän tilaisuuteen.
Kiitoksia vammaisneuvostolle tietenkin siitä, että olette tämän tilaisuuden järjestänyt ja Pekka Kiltas puheenjohtajana on ollut tässä hyvin aktiivinen. Ja tästä palkitsemisesta, palkinnon antamisesta, niin olen ymmärtänyt, että se on myös tämän vammaisten vuoden yksi pääteemoista. Tänä vuonna siinäkin mielessä paikalla on tämä on syytä arvostaa tätä Kuntorannan panosta tässä esteettömyydessä. Ja muutenkin Kuntorannassa sen verran tiedetään, että täällä on tämä omistajavaihdos tapahtunut, on uusi hotellijohtaja ja muuta. Ja tuossa kun katselin käytävää niin, ja tuon tuloalaa, niin minusta siinä näytti ihan mukavalta, että jo alkuun on saatu aikaan jokin muutoksen. Itse tästä vammaisneuvostosta, sehän kaupunginhallitus sen sellaisen meille asettanut silloin 4 vuotta sitten. Lainsäädäntöhän ei edetä suoraan sen asettamista. Ei ole niin pakko asettaa, mutta se on nähty hyväksi, että se asetetaan ja ollaan ihan tyytyväisiä oltu. Siellä on ehkä näkyvin tulos ollut tämä omaisuusohjelman valmistelu, joka on ollut tietysti iso asia. Se esityö tai se työ, minkä vammaisneuvosto siinä on tehnyt, niin on minusta oikein hyvä, että siinä sitä kaupunginhallitus päätti asettaa tällaisen vähän laajapohjaisemman työryhmän vielä valmistelemaan tai tekemään tätä vammaispoliittista ohjelmaa. Siinä on edustettu aika hyvin sitten kaikki meidän toimialat ja myöskin järjestöjen ja muiden toimijoiden edustajia, mutta tämä perustyö voidaan sanoa ihan hyvin, että se on tehty nyt täällä vammaisneuvostossa. Ja siinä on hyvin selvitetty säädösperustaa, mitkä on tämän vammaisten oikeuksien pohjana ja toisaalta sitten myöskin viranomaisten velvollisuuksien pohjana. Ja tarjoaa vähän lähtökohdan sitten tälle varsinaiselle työlle. Meillä on sen aikataulu siinä, että tuossa ensi kevääseen mennessä kevään aikana tämä sen vammaisprogrammi saataisiin sitten tehtyä ja se tulee aikana sitten kaupunginhallituksen ja uuden kaupunginhallituksen ja uuden valtuuston vahvistettavaksi. Ja tietysti se, että ketä vammaisia tarkoitetaan, niin se on aika tarkasti määriteltykin, mutta että siinä lähdetään siitä, että siinä on henkilö, joka vamman tai sairauden johdosta on pitkäaikaisesti erityisiä, tai jolla vamman tai sairauden johdosta on pitkäaikaisesti erityisiä vaikeuksia suoriutua tavanomaisista elämän toiminnoista. Tavallaan tämä vammaisuus on syytä ymmärtää aika laajasti ja lähteä tästä laajasta näkökulmasta. Tietenkin tämän ohjelman tavoitteena on jo vanhusneuvoston valmistelemana ollut, mutta sitten myöskin jatkossa, niin on vaikuttaa päätöksentekijöihin ja palvelujen tarjoajiin ja sitten ammattiharjoittajiin sellaisten ratkaisujen aikaansaamisiksi, jotka mahdollisimman hyvin ottavat huomioon vammaisten tarpeet. Ja tästä vielä ehkä tästä esteettömyydestä sen voin sanoa, niin se on tietysti aika pitkälle tätä toimintaympäristön esteettömyyttä, mutta kysymys ei pelkästään siitä esteettömyydestä, vaan se vasta onkin oikein olla laaja käsite. Kysymys voi olla informaation tiedon saamista, palvelujen saamisesta, saavutettavuudesta, tavallaan tästä yhdenvertaisuuden turvaamisesta. Ja tällainen viestintä, tiedon saanti, niin kyllä se on tietysti hyvin tärkeää näiden vammaisen oikeuksien turvaamiseksi, mutta sitten myöskin tavallaan meille kaikille tiedon jakamiseksi siitä, että mitä se vammaisuus oikeasti voi olla. Ja tietysti mitä selvemmäksi ja mitä selkokielisemmäksi mitä ohjelma aikanaan saadaan ja mitä konkreettisempia toimenpiteitä siihen sitten saadaan sisältämään, niin sitä paremmin voidaan sanoa, että ollaan sitten onnistuttu. Oikeastaan tähän tervehdykseen, tämä on oikein tässä.
toivotan omasta puolestani vielä kaikki tervetulleeksi ja lupaan, että tämä vammaispoliittinen ohjelma, niin se valmistellaan huolella, käytetään sitä uudessa lautakunnassa, myös uudessa sosiaali- ja terveyslautakunnassa. Nythän niin kuin tiedossa on, niin vuoden alusta aloittaa tämän johdosten varkauden yhteistoiminta-alueessa, nyt tulee uusi yhteislautakunta. Ja varmaan se ensi vuosi menee aika lailla vielä toimintojen yhteensovittamisessa. Ja minusta se pitää hyväksyä, että ei voida lähteä siitä, että kaikki on valmistettu ensi vuoden alusta, vaan tehdään ensi vuoden aikana nämä toiminnot sitten siihen kuntoon, että esimerkiksi vuoden päästä ollaan valmiimpia. Ja esimerkiksi tämä vammaisneuvosto, niin voisi hyvin kuvitella, että tälle tulee jatkoa myöskin sitten ensi vuonna. Kaikki on tärkeitä asioita, mutta kiitoksia. Kiitos kaupunginjohtajalle, oli kiva kuulla, että täällä vammaisjaoston puolella sitten tulevaisuutta ja nyt sitten kansan edustaja, valtuuston ykkösvarapuheenjohtaja Kari Leijämäki on, kiitos, että olet paikalla, niin hän käy vähän valtakunnallisestikin täältä asioita sitten, kun kertoo, että mitä on tulossa, niin saadaan mahdollisimman laaja tieto tuota eduskunnassa. Tervetuloa, Kari. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, vammaisneuvoston sihteeri ja hyvät vammaisneuvoston työssä vahvasti toimivat. Ihan aluksi niin haluan kiittää siitä tilaisuudesta olla täällä, koska sanoisin, että yksi vammaisneuvoston tärkeimpiä tehtäviä ja sen aktiivien tehtäviä on juuri pitää meitä päättäjiä eri tehtävissä ajan tasalla. Ja olen teitä monia saanut, sanotaan suoraan, niin yhteisen työnteossa hyödyntää ja paljon ratkaisevaa apua niin kaupungin kuin myös valtakunnan tasolla. Ja haluan siksi lausua teille kaikille toimijoille, jotka olette näiden vuosien aikana jaksaneet tehdä töitä ihmisen hyvinvoinnin ja oikeusturvan parantamiseksi, kiittää, sillä ilman teitä moni paikallinen asia, palveluasia, mutta myös lainsäädäntöuudistus olisi jäänyt tekemättä, moni palvelu saamatta ja monen ihmisen elämäntilanne olisi ihan jotain muuta kuin se tänä päivänä on. Näin joulun alla on niin kuin hyvä uskaltaa katsoa myös sillä tavalla itse peilin ja antaa tunnustusta juuri Hannu Ilosen ja monen teidän kaltaisen ihmisen elämäntyölle näissä asioissa. Ja olen myös samaa mieltä kaupungin valtuustonkin näkökulmasta, että se työ, mitä puheenjohtajan ja sihteerin johdolla vammaisneuvosto on tehnyt, on minun ainakin tehnyt myönteisen vaikutuksen. Ja kyllä näitä voimavaroja nimenomaan tämän kaupungin kehittämisessä, niitä asiantuntijoita eri asioissa, niitä meillä ei ole varaa hukata, vaan entistä tarkemmin kuunnella. Itse asiassa ehkä muutama näkökulma. Olette varmaan huomanneet, että tässä vaikeassa taloustilanteessa ei ole kovin paljon rahaa ollut jaettavana. Ollaan koko ajan miettimässä, miten valtion taloutta yksi oppisuunta haluaa leikata, jähmettää, tehdä voimakkaampia karsintoja. Sitten vähän toinen oppisuunta toki ymmärtää menoja hillinnän, mutta haluaisi, että on uskoa työhön ja tulevaisuuteen ja että panostetaan kasvuun ja myös selviytymiseen. Meillä on aika isoja asioita esillä, osin sieltä Brysselistäkin johtuen, missä Pekka on ollut nyt tuoreeltaan tunnelmia kuuntelemassa. Me olemme valtiovarainvaliokunnan hallitusvastaavat käyneet läpi ensi vuoden talousarvion painopisteitä. Siellä tulee olemaan monia asioita, joilla me tulemme eduskunnan budjettivallan näkökulmasta puuttumaan nyt aika rajustikin joihinkin asioihin. Mä otan pari esimerkkiä. Tulemme edellyttämään muun muassa Suomen ajanmukaisen lastensairaalan rakentamista. Siitä tulee eduskunnan selkeä vaatimus ja kanta. Hallitukselta tullaan vaatimaan pikaiset toimenpiteet tämän asian käynnistämiseksi. Toinen on tämän kriisin sosiaalisten vaikutusten pehmentämiseksi.
kohdistamme välittömästi 3,4 miljoonaa euroa lisärahaa lastensuojeluun ja lapsiperheiden ennaltaehkäisevän työn tukemiseen. Se voi tuntua vähältä. Siinä on lisällä kuitenkin monia muita, muun muassa 1,5 miljoonaa euroa päihdeäitien tilanteeseen. Sen lisäksi tulee monia muita täsmätoimia. Meidän on pakko myös eduskunnan, itse asiassa myös tulevan Varkauden kaupunginvaltuustolle, kantaa vastuuta siitä, mitä on arki ja tämän koko tilanteen seuraukset. Ei kaupunginvaltuusto voi mennä eduskunnan selän taakse, eikä eduskunta Varkauden kaupunginvaltuuston selän taakse, vaan päättäjien on katsottava nyt hyvin tarkkaan päätösten vaikutuksia. Myönteinen asia oli myös se, josta tuossa sain onneksi rauhan hannulta ja asiantuntijalta. Me teimme myös Lehtimäen opistoa koskevan tukiratkaisun tämän vaikeavammaisten nuorten koulutuksen kannalta. Tärkeä opisto oli nyt vaakielen. Se oli vaarassa ja suuntasimme siihen 200 000 euroa täsmärahaa, jolla ensi vuosi, näin meille vakuutettiin, on toiminnallisesti turvaa. Näitä panostuksia siis tarvitaan, mutta isommat asiat ovat varmasti ne, mitä nyt on esimerkiksi kehitysvammaisten puolella. Meillä on 40 000 kehitysvammaista, joista 1800 asuu nyt laitoksissa. Ja meillä tältä osin on muun muassa tehty yhteiskunnan poliittinen päätös, että vammaisia lapsia ei sijoiteta enää laitokseen. Lasten oikeus tavalliseen lapsuuteen ja kasvuympäristöön tulee varmistaa kotiin tuotavilla ja lähellä saatavilla palveluilla. Tässä on erittäin paljon nyt meille haastetta menemättä näihin yksityiskohtiin. Toisaalta tietysti vammaispoliittinen ajattelu korostaa vammaisuuden huomioittamista kaikilla elämän ja yhteiskunnan osa-alueilla. Tämä on siis hyvin keskeinen vammaispolitiikan perustana oleva ihmisen perusoikeuksien toteuttamisen kysymys. Itse asiassa vammaispolitiikan peruspilareita on, että on yhdenvertaisuus ja oikeus määrätä omista asioista ja osallisuus yhteiskunnassa. Tässä minä näen juuri teidän työllänne nyt tulevaisuudessa ja sanon sen suoraan, minä pidän erittäin välttämättömänä, että tämä napanuora on vahva. Perustuslakihan sanoo, että meillä pitää olla oikeus välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon ja että oikeus kiireelliseen sairaanhoitoon ja vammaisten henkilöiden huoltoon kuuluvat palvelut ja tukitoimet. Näitä on hyvä tarkentaa, miten meidän palvelujärjestelmä kehittyy. Ja itse asiassa jokaiselle riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Tämä koko tavoite on nyt kaupungin puolella meillä ollut erittäin vahvasti matkassa. Kysin kumppanuus toimii varsin hyvin ja siitä on kappailtava, että se kysin, sanotaan Paapelin talon sisäiset taloudelliset ongelmat eivät vaarana että alueellisesti lähellä ihmisiä olevien palvelujen toimivuutta. Myöskin tämä sote, koko tämä sosiaali- ja terveydenhuollon alueellinen toteutus, olen täysin vakuuttunut siitä, että Varkauden ja Joroisten hyvä, tosin omalla tavalla uraauurtava, vaikeakin aloitus tulee kyllä kantamaan hyvää hedelmää niin Heinäveden kuin Keski-Savon osalta laajemmin myös Pieksämäen suuntaan. Meidän pitää vaan näissä asioissa olla valmiita käymään kaikkien keskusteluaasta aloittain ja yhdessä tunteen vastuun. Olen kyllä vakuuttunut siitä, että pakko on järjen ja nimenomaan yhteisen edun voittaa. Meillä ei ole varaa semmoisen ylellisyyteen kuin enää nurkkakuntaisesti näitä sosiaali- ja terveysasioita tällä kaudella katsella, koska meillä on kaksi sairaalaa täällä, olemme turvattavalla. Mutta perustuslaki lähtee siis myös tästä asiasta, jossa tässä puheenjohtaja ja sihteeri luovuttivat tunnustuspalkinnon Kultarannalle. Hyvin tärkeää yleisesti on ympäristössä ja palveluissa tämä esteettömyys, asumisen esteettömyys ja turvallisuus, nämä kaikki asiat pitää ottaa huomioon. Ihan muutama havainto asiasta, jossa toivon tietysti tässä meidän vapaassa keskustelussa saavani myös palautetta, niin kuin olen tottunut teitä saamaan, koskee nyt tätä omaishoidon tilannetta. Olen itse Kansaneläkelaitoksen valtuutettu ja olin hallitusohjelman neuvottelussa myös myötävaikuttamassa siihen linjaukseen, että omaishoito tulisi siirtää Kelan vastuulle. Nyt täytyy
myöntää, että omaishoitajien johto, omaishoidon ammattilaiset ja STM, ministeriö, on kyllä ollut tässä nyt kriittisempi kuin hallitusohjelman tekovaiheessa oli. Tässä on ollut epäilyksiä näiden kriteerien järjestämisestä Kelankin kautta, mutta tärkeintä on, että tehdään mitä tässä tehdään, niin yhtenäiset kriteerit, joilla arvioidaan, kuka on oikeutettu saamaan omaishoidon tukea, pitää saada ja pitää turvata tukipalkkio tarvittavat palvelut, jotka määritellään hoito- ja palvelusuunnitelmassa. Tässä on eroavuuksia. Omaishoitajien tukipalveluihin ensi vuodesta alkaen tulossa sinänsä lisärahaa 10 miljoonaa, mutta omaishoidon tuen myöntämisperusteet, niitä yhtenäistäminen omaishoitajille tasavertaisiksi, ei ole asia, joka on mielestäni kyllä kunnossa. Tässä on nyt Kelan ministeriön ja eri toimijoiden välillä kyllä jännitteitä. Ja täytyy myöntää, että kyllä Mervi Ilonenkin minulle kyllä kerran ihan hyvin huomautti, että ei tämä nyt niin yksinkertaista ole, niin kuin minäkin ehkä olin kuvitellut Säätytalolla kesällä 2011. Kyllä minulla on varaa myöntää tältä osin, että se tarvii jatkovalistusta. Mutta arvoisa puheenjohtaja, lääkekorvausmenot on sitten toinen iso asia. Kun tämä aika on näin kireä, niin pyritään koko ajan ajamaan menoja alas. Ja mä olen huolissani nimenomaan pienituloisten pitkäaikaishoitoa tarvitsevien lääkekorvausten tasosta. Ja lääkkeiden maksukattohan lasketaan 50 eurolla hallituksen toimesta, mutta kysymys on siitä, että miten tämä yhtenäinen maksukattojärjestelmä toteutetaan, jossa nimenomaan kunnallisen terveydenhuollon ja lakisääteisen sairausvakuutuksen lääkekustannusten enimmäisvuosi maksuosuus, oma vastuuosuus määritellään, että ettei tämä sosiaali- ja terveydenhuollon maksut muodostuspalvelujen käytön esteeksi, niin kuin meillä tässä tilanteessa, jossa lapsiköyhyys ja tämän kriisin sosiaaliset vaikutukset näin toimisi. Sanon kuitenkin sen vielä, että meillä on vammaisia henkilöitä koskevien tukitoimien osalta erityislainsäädäntö valmistelussa, jolla yleisiä kokoväestölle tarjottuja palveluja tarkennetaan. Ne on tärkeitä. Ja toinen asia, joka on jäänyt aika vähälle, on tämän nuorten työllistämistakuun, yhteiskuntatakuun, jota nyt viedään eteenpäin. Sen osalta julkisen työvoimapalvelulain uudistus osatyökykyisten kannalta. Tähän pitää myöskin paneutua käsite vajakuntoinen, jota vammaisten osatyöntekijät ovat pitäneet vanha-aikaisena ja loukkaavina, tullaan poistamaan laista. Ja osatyökykyiset, jotka saavat työkyvyttömyysetuutta, ovat kokeneet myös vaikeuksia päästä TE-toimistojen asiakkaaksi. Eli tässä on sellaisia määrittelyasioita, jotka olisi myös hyvä käydä läpi. Palkkatuen kestoa koskevaa säädöstä selkiytetään myöskin, että jos henkilön vamma tai sairaus vaikuttaa työllistymistä, niin palkkatukea voidaan myöntää ajaksi, muistaakseni enintään 24 kuukautta kerrallaan. Nämä on kuitenkin sellaisia asioita, joissa on hyvä nyt olla paikallisesti ja valtakunnallisesti vammaisjärjestöjen hyvin aktiivisia, koska tältä osin tämä lainsäädännön ja hoitotakuun kehittely on kovassa vauhdissa. Mutta ihan lopuksi tosiaan vielä kiitän tästä mahdollisuudesta puhua muutamia ajatuksia ja haluan erityisesti vielä lopuksi kiittää teitä kaikkia toimijoita. Vammaisjärjestöjen keskeisiin arvoihin kuuluu ihmisarvon osallisuuden ja syrjimättömyyden korostaminen ja minusta meidän kaikkien päättäjien on hyvä jakaa nämä arvot teidän kanssanne. Hyvää rauhoittumista joulun aikaa ja menestystä työhön. Ja kiitos Karille ja muille näille meidän juhlapuhujille ja pitemmittä puheita. Jos täällä joku haluaa pitää joku puheen, niin on mahdollista, kun Pekka Tuominen nyt ei päässyt ikävistä syystä eikä Sari Lojaskaan sitä voi korjaa, niin täällä on vapaa paikka, jos haluaa jotain toimittaa, mutta kaikkein tärkeintä on tässä, että me vietetään jollain lailla haikeakin on ja helpottunut kuitenkin toisaalta, että tämä asia on saatu näin ja kansanedustaja Kari Rajamäki piti todella hyvän ja kattavan puheen, mikä käsitteli muullakin lailla tätä yhteiskunnallista tasa-arvoa. Ei muuta kuin oikein hyvää pikkujouluiltaa kaikille ja toivottavasti puuro ja kahvi maistuu.
siellä on 120 olemme tämmöisen päättäneet, että voitte ottaa toisenkin kaurapuuron. Tai kaura, se on riisipuuroa. Ja kahvit tosiaan on siellä, että ei muuta kuin oikein hyvää pikkujouluiltaa ja vapaata keskustelua. Ja niin kuin Kari tuossa sanoi, niin voitte lähestyä ja kysellä asioita.